Jos te olette joskus miettineet, että minkälaista on matkailuautossa, kun sataa vettä, niin nyt sataa vettä aivan tajuttomasti. Just nyt on vähän semmonen hiljaisempi hetki. Tuossa äsken sato aivan tajuttomasti. Tää meteli on niin kuin sanoin kuvaamaton. Täällä on satanut nyt, eilen sato Malagan alueella paikoitellen jopa 40 litraa neliömetrille. Kyllä, 40 litraa neliömetrille. Et sitä kun tulee, niin sitä tulee niinku kuin saavista kaatamalla oikeesti. Ja mä luulen, että nyt tää kuulostaa samalta kuin eilen, kun tuli se 40 litraa neliölle. Niin varmaan tulee saman verran nytkin. Me ollaan nyt tällaisella... Tässä on Kai, se mun hollantilainen kaveri. Käytiin tossa Torremolinoksessa kebabilla ja tultiin tähän. Mulla on lääkäri huomenna, tai yritän mennä lääkäriin huomenna. Mutta me ollaan tällaisella niinku tasaisella hiekkaparkilla. Tää oli aiemmin mutaa sateella tää parkki, mutta tää on nyt uudistettu. Tähän on tehty vähän tätä puistoaluetta, vähän paranneltu ja muuta. Tää parkkialuekin on, tähän on laitettu sellaista soraa. Mutta me ollaan sellaisessa niinku vähän kuopassa tavallaan, että oho, salama löi. Me ollaan tavallaan sellaisessa kuopassa, että tähän valuu kaikki vedet tähän parkkipaikalle. Ja mä tiedän kokemuksesta aiemmilta vuosilta, että tää tulvii tosi paljon tää parkkipaikka. Eikä tälle ole niin paljon mitään tehty, etteikö tää tulvis. Et täällä on ollut tulvia nyt Malagan alueella ja näin, niin huomenna aamulla nähdään, että kuinka veden peitossa me ollaan. Että onneksi Hymerissä nyt on aika hyvä korkeus tai maavara, että aika paljon saa vettä tulla ennen kuin vesi tulee sisään, mutta ongelma tässä on se, että, tai mikä voi olla ongelma, että tuolta tulee vettä ja sieltä tulee myös sitä vanhaa mutamaata. Ja se pakkaantuu sitten tähän parkkipaikalle, se kaikki muta tuon reunas, nimittäin näkyy jo semmonen niinku leveä alue, missä se on niinku valunut se mutamaa tuolta rinteiltä tähän parkkialueelle. Eli se muta tulee uudestaan, vaikka tähän on laitettu soraa, niin se muta valuu tuolta rinteiltä uudestaan tähän ja peittää tän soran. Et nyt jos sieltä tulee hirveästi mutaa, niin me ollaan sit jumissa tässä näin. No toi kaverin Servoletti Blazeri, missä hän asuu, niin se kyllä pääsee varmasti tästä. Siinä on isot mutapyörät, niin se kyllä pääsee täältä pois, mutta meikäläinen täällä Fiatin etuvetosella, niin voi olla vähän nihkeämpää toi poispääsy, että katsotaan nyt sit huomenna aamulla, että miten tässä nyt sit käy, kuinka vedenpeitossa ollaan ja että onks tää nyt kuinka paljon tulvinut sitten. Se on ainakin aika varmaa, että huomenna aamulla on turha laittaa koiraa pihalle tosta ainakaan uimaan tohon parkkipaikalle, että täytyy ajaa auto johonkin pois tästä. Mä tiesin tän asian, että sataa yöllä taas vettä ja tää todennäköisesti tulvii, mutta otin nyt pienen riskin, että katsotaan nyt miten tää nyt menee tästä. Mutta tällaista tää on puskaparkkeilu ja tällaista tää on matkailuajoneuvossa asuminen sateella. Meteli on kova, että jos on herkkäuninen, niin voin sanoa, että goodbye yöunet. En mä ite oo mitenkään silleen herkkäuninen, mutta kyllähän tässä metelissä nyt alkaa jo vähän
ole vaikeeta toi nukkuminen jo meikäläiselläkin. Mitäs se nyt lupas? 10:00 ilta 10:00 aamu 4:00 asti rankkaa sadetta ja näinhän se on ja salamat tuolla välkkyy. Että toivotaan nyt, että salama ei iske. Tossa vieressä on meidän ihan vieressä on nimittäin hemmetin korkeita mäntyjä, että ei iske salama niihin ja kaadu mänty tähän päälle, että meikäläinenkin kun nukkuu tuossa alkovissa, mikä on tuollainen pahviautohan tää nyt on, niin sehän tulee se männyn runko tosta syliin kesken unien, et sit kyllä katkeaa unet, että vaikka ois kuinka makosat unet, niin veikkaan, että siinä kohtaa kun mänty tulee syliin, niin herää kyllä sikeämpikin uninen kaveri. Mutta katsellaan, herätäänkö mänty sylissä ja vettä nilkoissa vai miten herätään. Mutta tosiaan huomenna lääkärikäynti ja toivotaan, että päästään lääkäriin ja toivotaan, että saadaan asiallista tutkimusta. En mene nyt terveysasioihin sen enempää, mutta vakavasta asiasta kuitenkin on kyse ja en oo missään flunssassa, ei oo mitään tämmöstä, mutta vakavasta asiasta ehkä kerron sitten lisää, kun selviää kuinka vakavasta asiasta on kyse, että avaan sitten ehkä myöhemmillä videoilla tai tälläkin videolla, katsotaan nyt miten menee, mutta aiheesta sitten lisää. Tällaiset terveiset nyt täältä. Joo, hyvää huomenta vaan ihmiset. Kaunis päivä. Lähes tulkoon pilvetön päivä. Taivas. Jotain pientä hattaraa tuolla näkyy. No pilvetön taivas se on kylläkin. Pilvetön taivas. Tuo vuoren päällä näkyy yksi pilven hattara. Muuten on kyllä pilvetön taivas. Tässä on nyt mennyt eilinen päivä. Mä en eilen kuvannut mitään. Tosiaan mä kävin siellä lääkärissä. 2 lääkärissä. Mä kerron kohta. Ei ole nyt tää tulvinut. Tää ei tulvinut jostain syystä nyt. Mä en tiedä mitä ne on tälle tehnyt, mutta tää ei tulvinut, tää parkkipaikka. Eilen, kun toissapäivänä yöllä tuli aivan älyttömästi vettä. Siis aivan älyttömästi. Mutta ei tää tulvinut. Ihme kyllä. Pääsin ihan turvallisesti liikkeelle. Joo, tässä on tosiaan nyt lääkärissä eilispäivä meni juostessa lääkäreissä. Joo, tosiaan mä kävin lääkärissä eilen. Ja mulla on siis ollut vuosia jo sellainen patti tässä keskellä ihan keskellä rintaa tässä, rintakehää. Ja sitten viime viikolla, eli noin 4-5 päivää sitten, se yhtäkkiä vaan aamulla huomasin, että se on turvonnut aivan, se on ollut herneen kokoinen patti aina 7 vuotta, 6-7 vuotta se on mulla ollut.
Ei ole oireillut aiemmin mitenkään. Välillä ehkä pientä kutinaa ollut siinä ympärillä, mutta nyt sitten viime viikolla se sitten yhtäkkiä niin se kasvoi siitä herneen kokoisesta niin leveydeltään tennispallon kokoiseksi ja korkeudeltaan niin kuin pingispallon kokoiseksi. Eli valtavasti kasvo siitä, kun se on herneen kokoinen aiemmin ollut. Ja sit alkoi kutisee ihan älyttömästi, vieläkin kutisee. Ja sit seuraavaan päivään vähän tuli kipui silleen, että jos venytteli yhtään tälleen, että se tosta noin veny yhtään, niin vihloo. Sellaista pientä vihlontaa. Ei mitään kovaa kipua ole, mutta semmoista, että vähän niinku juilii tietyissä asennoissa. Jos kyljellään nukkuu vaikka, kun se painuu vähän noin toi rinta tosta noin, niin se niinku sit vähän tuntuu. Sitä mä sitten lähdin näyttämään tonne lääkäreihin. Oli jännä, se ensin paisu tästä näin, se vähän nousi niinku ylemmäs. Sitten se lähti leviä, niinku kun se oli ehkä 3 päivää sellainen iso. Niin sit se lähti ehkä vähän laskeutuu ja se lähti liikkuu vähän niinku tänne tissin puolelle, että jännästi se niinku, elää omaa elämäänsä. Mutta mä ajoin tänne Torremolinosiin. Mä oon tossa Torremolinosin terkkarissa aiemminkin silloin 6-7 vuotta sitten joutunut käymään. Mä sairastuin tosi pahasti täällä. Ja menin, kun se oli nyt tuttu paikka silleen tavallaan. Ja jonottelin siellä sitten muiden flunssaisten seassa 3 tuntia. Tai 3 tuntia meni kaiken kaikkiaan siihen koko hommaa. Itse NS-tutkimus Torremolinoksessa kesti ehkä 5 minuuttia, jos sitäkään. Pääsin sinne vastaanotolle sit loppujen lopuksi, niin siinä paineli pattia ja sit siihen tuli toinen nainen kans ja sekin katteli ja on siinä patti ja sitten ne vaan totesi, että heille ei ole laitteistoa tutkia sen enempää. Et sun pitää mennä Malagan sairaalaan. No mä sit mietin, että mä lähdin siitä pois sitten. Ja mietin, että menenkö mä samana päivänä, kello oli jo 2. Kyllä mä sit menin, mä sit ajelin tosta noin Ikean ohi, lentokentän ohi sinne Malagan sairaalaan, kunnallinen sairaala. Siis nämä oli molemmat, se oli terveyskeskus tässä Torremolinoksessa, eli kunnallinen terveyskeskus, johon siis Kelan sairausvakuutuskortilla menin. Samoin tämä sairaala, kunnallinen sairaala siis, ei ole mikään yksityinen sairaala, siis mulla ei ole matkavakuutusta. Eli menen aina lääkäriin Kelan EUn sairaanhoitokortilla. Sillä saa sairaanhoidon samalla tavalla kuin paikallinenkin saisi. Menin sitten sinne ja siellä sitten se oli kyllä aivan hirveetä säätöä siellä. Hohojakka. Ensin siinä mentiin vastaanottotiskille. Vastaanottotiskille täytettiin tiedot ja sitten ei kysytty mitään, että mikä sulla on, miksi sä oot täällä, vaan täytettiin vaan tiedot. Sitten ne antoi mulle rannekkeen. Siis rannekkeen, ihan niinku huvipuistoranneke, kuittipaperi, missä on siis vuoronumero. Sitten sanoi, että mene tonne ulos odottamaan. Ulkona on sellainen parakki, sala de espera, eli odotusaula tehty, eli odotussali, odotusparakki, jossa kaikki siis flunssaset sitten on maski päässä, koska täällä on just alkanut maskipakko Malagan sairaaloissa. Itsellänikin piti olla sitten maski siinä naamalla ja sisätiloissa siis. Mä en tietenkään sinne parakkiin mennyt niiden muiden flunssasten kanssa odottelee. Kaikki ängettiin sinne samaa. Ja mä odottelin sit siinä ulkopuolella ulkoilmassa ilman maskia. Ja siinä sit joku, mitä siinä olisi mennyt, tunti, puolitoista. Niin sit mun numero tuli sinne näytölle ja siinä oli huoneen numero, tai huoneen numero, vastaanottohuoneen numero. Mä menin sisälle ja katsoin, että tässä vastaanottohuoneen edessä on nyt
hirveä lössi ihmisiä. Koko lössi oli sit siinä niinku, siellä oli muidenkin vuoronumeroita sanottu. Ja eli tämä toimi niin, että kun sun numero tulee, niin sä menet sinne sisälle tiettyyn paikkaan odottamaan sitten muiden kanssa. Classification, eli niin kun, siinä sitten kerrotaan, että mikä sulla on. Se oli aivan sekaisin se homma. Siinä oli näyttö, samanlainen numerosysteemi pyöri siinä näytöllä. Siinä on ehkä joku 15-20 numeroa niinku rullas siinä näytöllä. Aina kuului summerinääni, kun tuli uusi numero. 2 uutta numeroa. 1 uusi numero. Ja siinä oli 2 huonetta, 1 ja 2. Ja sit siinä sun numeron perässä oli, että meetkö sä 1-huoneeseen vai 2-huoneeseen. Sit mä silleen, että mitä hemmettiä tässä, että siellä on nyt mun numero. Mä menin siihen, niin se sanoi, että ei, että nimet huudetaan. Että okei. No sit mun numero meni alemmas ja alemmas siinä listassa, sinne tuli uusia numeroita. No sit mä katson vähän ajan päästä, että siellä on mun numero uudestaan. Silleen, että... Ja siinä oli niinku 2 kertaa se mun numero, 2 kertaa peräkkäin oli mun numero siinä. Sitten mä menin siihen uudestaan, että niinku, tässä on nyt mun numero on nyt toista kertaa tuolla. Joo, että oota siinä vaan. No me sit ootan ja sit tulee 3. kerran. Se sit meni sitten loppujen lopuksi, se meni tosi monta kertaa, varmaan sen 10 kertaa se mun numero siinä. Ne ehkä muutaman kerran tuli jonkun nivaskan A4 kanssa siihen käytävälle ne lääkärit ja huuteli nimiä. Mutta koskaan ei löytänyt niinku oikeita nimiä, että kukaan ei ollut siinä. Sen nimisiä henkilöitä ei ollut siinä. Sitten ne meni, no voi, no ei tässä nyt ollutkaan ketään. Ja sitten toisen kerran tuli ja sit sieltä ehkä sattui löytyy joku oikein niminen henkilö, joka pääsi sinne huoneeseen. Ja siinä alkoi muutkin jo kyselee sit niille, heiluttelee sit numerolappuja, että mitä tämä on, että tää touhu, että meillä on numerot ja miksei niinku kukaan mene sinne ja miksi, tai aina silloin tällöin sinne meni joku. Niinku, mutta se oli tosi niinku jumissa se homma ja aivan sekamelskaa. Potilaat ei ymmärtänyt, eikä ne tuntunut oikein ymmärtävän itse lääkäritkään, miten tää homma pitäisi toimia. En mä tiedä, onko se nyt joku uusi juttu koronan myötä tehty, tällaisia uusia epidemia-järjestelyjä. Nythän täällähän on nyt taas flunssa kiertää, niin ne on taas ihan hätää kärsimässä siellä. Että onko tää nyt joku uusi systeemi tehty, joka ei nyt sit yhtään toimi. No sit siihen tuli loppujen lopuksi sit se lääkäri siihen, että no niin, että tästä hetkestä eteenpäin mennään näytön mukaan. No, sekin lähti vähän nihkeästi liikkeelle. Siellä meni kaikki niinku yhtä aikaa sinne numero. Kun siellä oli odotushuoneessa oli joku potilas, joka oli edellinen potilas oli vielä siellä odotushuoneessa, niin siellä saatana se numero tuli sinne, että no niin seuraava. Vaikka siellä oli se edellinen vielä. Sitten se ovi oli vielä sellainen automaattiovi, että se tunnisti siitä. Niin se ovi oli niinku koko aika auki, kun siinä on muut niinku kertoo vaivojaan siinä lääkärille. Ja sitten porukkaa talsii sinne sisään ja lääkärit on, hei odota, että kohta sun vuoro, että täällä on vielä edellinen. Ja mullakin kävi just silleen, että mun numero tuli, no sit mä menin, niin siellä oli edellinen. No sit mä tuun ulos, odotan, niin sillä aikaa, kun mä odotin, että se edellinen olisi mennyt, niin mun numero, sinne tuli uusi numero, niin kuin seuraava sinne. Ja se meni kans siihen sitten. Ja mä oon silleen, että mitä vittua, että nyt tää etuilee niin kuin tässä. No sillekin sanottiin, että odota ja tuu. No sit kun se ovi aukes, että se tulee pois se edellinen sieltä, niin me mennään sit molemmat siihen. Ja mä heilutan kans sit lappuun siinä, että kumpi tässä nyt menee. Että minä, joka piti olla ensin vai tää, joka tuli sit mun jälkeen ja molempien pitäisi nyt yhtä aikaa mennä. Niin sitten se lääkäri onneksi sanoi, että joo, että tuu siellä. Eli näytti minua ja sanoi, että tuu siellä nyt, sun vuoro on nyt. Sitten no niin. No siinä sitten kerrottiin ongelma. Ja sitten sieltä tuli lääkäri, joka haki minut, sanoi, että seuraa minua. Mentiin 3. odotuspaikkaan, odotusaulaan, odottamaan nyt sitten sitä itse toimenpidehommaa. Siinä odottelin, siinä ei enää mennyt niin kauan, ehkä 45 minuuttia enää, niin pääsin sitten sinne ja siellä sitten mieslääkäri
puhu kyllä onneksi englantia, että pääs vähän, kun mä puhun espanjaa, mutta mun sanavarastokin on silleen köyhä, että en mä nyt niin kuin kovin laaja-alaisesti pysty espanjaa sujuvasti puhumaan, tai no sujuvasti mä nyt en puhu muutenkaan, mutta saan asiani hoidettua. Mutta tollain lääkärisanasto ja tollanen, niin se on ihan vierasta mulle. Joku patti ja kaikkea niinku turvotus, kirvely, kutina. Tollaset sanat oli mulle ihan uusia sanoja, niin hyvä, että se puhuu englantia, niin pystyi sitten asian selvittämään niinku silleen hyvin. Niin, mutta hän sitten sanoi, että joo, että se on kysta, että se ei ole rasvapatti, vaan se on kysta. Sekin vaan painelemalla totesi tänne, ei sekään mitään tutkinut. Mä sanoin, että mä haluaisin kyllä ton ultraäänen tai jonkunlaisen tutkimuksen, mutta että se tarvit niinku lääkärin lähetteen siihen. Ja no tässähän mä nyt oon, että voit sä tehdä jonkun lähetteen ja ei se niinku. Hän sanoi, että antibioottikuuri, että saa sen tulehduksen laskemaan ja sitten kun se tulehdus on laskettu, niin sit voidaan harkita niinku leikkausta, että leikataan se patti auki ja pursotellaan möniä sieltä pialle tai jotain tällaista. Mutta ensin pitäisi niinku antibiootti syödä. Se minua ihmetyttää, että kun ei tutkita, noi lääkärit ei koskaan niinku tutki, että mistä se johtuu se turvotus. Onko se vaan revähtänyt ja tulehtunut tää patti vai onko se bakteeritulehdus? Bakteeritulehdukseen noi antibiootit määrätään aina. Et ihan niinku hatusta heitettyä, ei ne tiedä mikä tän on aiheuttanut edes. Syödään nyt sit antibiootti, mä oon erittäin antibioottivastainen siihen, ettei antibiootteja pidä ihan tosta vaan turhanpäiten syödä. Ne ei todellakaan ole sellaisia, että no syödään varmuuden vuoksi antibioottikuuri. Tää on amoxicillina. Laajakirjoinen antibiootti, joka on omiaan juurikin aiheuttamaan vatsavaivoja. Ostin myös sitten Boulardia, Saccharomyces boulardii, näitä suolistohiivakapseleita tuohon tueksi. Otankin muuten yhden nyt. Nää ei tosiaankaan, meikäläisen suolisto on ollut niin paskas kunnossa viime vuodet sen mun edellisen sairastumisen takia 7 vuotta sitten täällä Espanjassa, että tää antibiootti mä mietin pitkään eilen illalla, että aloitanko mä vai en. Et kun tää oli kuitenkin laskemaan päin, turvotus, niin mietin, että kannattaako mun aloittaa ja riskeerata. Varsinkin kun lääkärin tutkimuksetkin oli puutteelliset, niin kuin ne nyt yleensä aina on. Nykyään sä et oikein saa lääkärihoitoa, niin kuin, jos sulla murtuu joku, siihen saa hyvää hoitoa nykypäivänä. Mut sit kaikki tämmöset oireet niin kuin, ja tällaiset, ei se on aivan persees nykyään. Enkä mä tiedä, onko se ennenkään ollut, mut nykyään kaikki tuntuu puhuvan ihan samaa. Maasta riippumatta ei niinku saa vaan minkäänlaista hoitoa nykyään. Et mikä vittu siinä on? Et nykyään ei haluta hoitaa. Työnnetään ihmisiä vaan ensin pois. Aina työnnetään ihminen ensin lääkäristä pois. Ja sanotaan, että jos se pahenee, tuu sit uudestaan. Toi on, joka on varmasti munkin katsojille kaikille sanottu lääkärissä. Ihan varmasti. Ja jos ei sanota, että jos se pahenee, niin tuu uudestaan, niin sitten annetaan joko kipulääkkeet tai antibiootti. Ja nämä annetaan ihan varmuuden vuoksi. Ota kipulääkkeet, jos se pahenee tai jos tuntuu siltä. Tai voidaanhan me kokeilla tuota antibioottia, että katsotaan auttaako se. Tällaista se on. Ihan arvuuttelu. Mäkin voisin olla lääkäri. Mä pystyn tekemään nämä ihan samat jutut. Mä pystyn painelemaan patteja ja sanoa, että se on ehkä joku. Mä voin sanoa kans, että se on ehkä joku. Et voi olla tai voi olla olemati. Et kokeillaan vaikka tollaista antibioottia. Et se on laajakirja, niin se toimii pikkusen kaikkeen. Ei oo kovin häppöstä tuo lääkäreitten työ. Katsotaan nyt miten tässä mulla käy ton suoliston kanssa. Ja antibiootit on muutenkin vähän semmosia, että se heikentää sun omaa immuunipuolustusta, jolloin sä oot herkempi ja alttiimpi kaikelle muulle paskalle.
tarttumaan kaikkea muuta paskaa. Se ei oo kovin niinku hyvä juttu. Toivotaan nyt parasta. Lääkärit on määrännyt, lääkärin ohjeen mukaan mennään. Eihän ne tee virheitä. Nehän on korkeasti koulutettuja. Nehän on käynyt pitkät koulut näitä varten. Kyllähän ne tietää. Niillähän maksetaan siitä. Me verorahoista me maksetaan siitä, että me saadaan me ihmiset sitten hyvää hoitoa, kun me sitä tarvitaan. Eiks niin? Eiks niin ihmiset? Eiks niin, rakkaat veronmaksajat? Tää kaikki on meille. Me maksetaan veroja siksi, että sitten kun me tarvitaan jotain, niin meillä on sitten sitä jotain. Esimerkiksi hyvä, laadukas, turvallinen hoito. Ja ne, jotka vähättelee ja sanoo, että kyllähän nyt hoito on nykypäivään tosi laadukasta ja hyvä, niin mä väitän, että hänellä ei ole mitään vakavempaa ongelmaa koskaan ollutkaan. Hän ei ole koskaan tarvinnut sitä oikeaa hyvää hoitoa. Hän on ehkä mennyt jotain buranaa hakemaan, niin kyllä sieltä buranaa saa helposti. Se toimii, tosi näppärästi toimii buranan saaminen. Kommentoipa alas, mitä mieltä sä oot nykypäivän terveydenhuollosta. Ootko sä sitä mieltä, että se on hyvää ja laadukasta? Vai huonoa ja paskaa? Mä oon ton jälkimmäistä mieltä. Näköjään maasta riippumatta. Ei voi nyt antaa pisteitä Espanjan hoidolle kyllä, että tästä kokemuksesta varsinaisesti. Mä oon muuten leikannut hiukset. Oon jo parilla videolla ollutkin. En tiedä onko kukaan huomannut. Kukaan ei ainakaan kommentoinut. Mullahan nyt aina oli hattu päässä ja usein onkin, että ei ihmekään, ettei ihmiset välttämättä huomaa. Meni vähän hermo pitkin, ei jaksanut. Mutta joo. Tää on kyllä kiva mettä tää. Tää on barbecue-mettä. Grillimettä. Torremolinoksessa täällä on lukemattomia grillauspaikkoja ja penkkejä tuolla ja mäntymettää. Erittäin nättiä täällä. Erittäin nätin näköistä. Mä tykkään ihan sikana. Ja oikeastaan täydellinen paikka rillaamiselle. Ja miettinytkin tässä, että pitäisi varmaan ostaa pussillin hiiliä ja pikkusen lihaa ja tulla rillailee. Tosiaan nyt on kyllä antibioottikuuri, että ei kyllä mitään kovin raskasta vedellä, mutta en mä tiedä mitäs vittua mä sit syön, jos en mä pihvei syö. Ei maailmassa oo kuin porsaan ja naudan ja lampaan liha ja kana ja tankoparsaa. Vielä ei ole niiden saatanan karvamatojen aika. Tää on siis mäntymettää ja täällähän niitä on. Mutta tää kun on kaupunkialueella, niin täältä ne myrkyttää niitä. Myrkyttelee tää kun on tällainen vielä niinku ihmisille suunnattu puisto. Niin ne koittaa pitää huolta tästä, ettei täällä oo niitä saatanan karvamatoja. Mutta kiitos mahtavan EUn, tämäkin myrkytyshomma on vaikeutunut ja hankaloitunut, kun myrkkyjenkin pitää olla ei tappavia suurin piirtein. Ne on myrkkyjä ne myrkyt, niin ei saa olla myrkkyjä. Niin nyt sitten kärsitään seurauksista. Että myrkyt on niin
myrkyttömiä, ettei ne myrkytä mitään. Vittu, et on typerää touhua. Vittu, et minua vituttaa. Mä ostin nimittäin viime kesänä raidin sitä ampiaisraidia. Niin vittu, ne ampiaiset edes kuollut, saatana. Ne lähti vaan menee. Yksi kiinni pörräs asuntoautossa pitkän aikaa. Mä suihkutteli ihan kunnolla suoraan siihen amppariin. Ei vittu, vähän pökräili vaan. Lentoa jatko sitten vaan. Ei niinku aivan naurettavaa. Niin ne yritti siis täällä näin myrkyttää kuulemma viime vuonna. Niin ei tehonnut aineen. Ei vittu. Hajoaispa EU vittu ihan kokonaisuudessaan. Vittu. Ei se niinku loppupeleissä ole kovin hyvä. Joku Ursula von der Leyenikin, niin voi vittu. Kyllä mä voin passiani näyttää tuon rajoille, ei se nyt siitä ookin. Saatana. Hankaloituis sun elämäkin. No vittu, tää hankaloituu koko aika, saatana. Ettekö te huomaa? Vittu, kaikkea saatanan lakia ja sääntöä tulee niin vitusti koko aika lisää. Eikä tää rajat auki politiikka nyt muutenkaan oo kovin hedelmällinen ollut loppupeleissä sitten. Ei nyt mennä politiikkaan eikä uskontoihin eikä muihinkaan. Siinä on muuten oliivipuu. Et jos ette tiedä miltä oliivipuu näyttää, niin sellainen tötterö se on. Rungot on tollasia. No ei tästä edes näe vittu mitään, olkoon. Mennä aamupalalle. Ollaan täällä Ylätorressa tänään ja mennään etsimään leipää. Mä tulin tällaiseen Hamoneriaan, eli tällainen kinkkukauppa, lihakauppa. Täällä on tosi hyvät lihat, tosi leikkaa perinteinen Hamon Serrano. Eli ilmakuivattu kinkku. Myös on tällainen sianjalka tosta pönöttää pöydällä ja siitä vaan vedellään. Täällä on tosi sellainen vahva tuoksu tai semmonen navettamainen tuoksu. Täällä on sitten kaikenlaisia lihoja, espanjalaisia lihoja. Tää on ja juustoja on täällä kaikenlaista ja on erittäin hyvä. Ja tuolla noin lihat sitten, jalat roikkuu tuolla ikkunoilla, odottaa käyttöä. Mä tulin tänne nyt aamupalalle. Otin tosta tuore mehun, vastapuristetun tuore mehun ja ihan vaan sandwich mixton, eli paahtoleipä, mikä on voissa paistettu ja siellä on kinkkujuusto välissä vaan. Se on semmonen antibiootti vatsa ystävällinen. Toi tuore puristettu appelsiinimehu nyt on ehkä vähän semmonen vahvanpuoleinen hapan tohon mahalle, että mä en tiedä, mutta sitä nyt tekee niin paljon mieli. Mulla on jotenkin hirveä, eilenkin ostin ennen kuin aloitin kuurin. Join Mercadonasta, ostin mehua ja oli todella hyvää. Oikein makeaa. Nyt on appelsiinit makeita jotenkin. En tiedä onko nyt joku appelsiini aika, mutta nyt on appelsiinimehut on kannattaa, jos oot Espanjassa, niin
nyt kannattaa. Kyllä mä nyt otin kahvinkin sit tossa, mutta mä otin nyt Cafe Nube. Cafe Nube on, sanotaanko, että lattea vastaava niin kuin siinä kahvimaitosuhteessa. Et siinä on tosi vähän kahvia ja paljon maitoa sitten. Otan nyt oikein iisisti, koitan ottaa, ei viiti järsyttää tätä mahaa yhtään. Mulla on niin huonoja kokemuksia siitä, mutta toi pahdettu, paistettu vaahtoleipä, sen mä tiedän kokemuksesta, että se ei ole ainakaan mahalle mitenkään vaikea. Niin kokeillaan nyt varovaisesti, mutta tää on kyllä kiva paikka tää Torremolinosin ylätorressa tää aukio. Oikein paikallinen espanjalainen, tää on tällä oikeanlainen hälinä, aamuhälinä, tai nyt aamupäivä, 11 kello. Aurinko paistaa vielä, lämmittää kivasti ja tässä näin kahvia ja mehua ja sämpylää vetelee ja kattelee ihmisten touhuja ja maailman menoa tässä nurkkapöydästä. On erittäin mukavaa. Tää on sitä, mistä mä tykkään Espanjassa. Käydä näissä paikallisissa baareissa, eli ravintoloissa, juomassa näitä kahveja ja tapaksia ja sit vaan katsella meininkiä. Istuskella vaikka tunnin 2 tässä ja katsella meininkiä. Ja sit jos se menee kaljanjuonniksi, niin sittenhän sitä istuu pitempäänkin. Mut nyt ei kyllä alkoholia viiti ottaa ollenkaan, kun vitsi ton äijän puhelimesta heijastuu aurinko suoraan. Kato. No niin, nyt on aamupala syöty ja nautin erittäin suuresti tuosta aamupala hetkestä tuossa Plazan nurkalla, eli aukion nurkalla. Se on erittäin miellyttävää. Mä tykkään tosi paljon niin kun mennä vaan istuskelemaan ja kattelemaan meininkiä ja mä vähän ihan vaan rennosti ottamaan siinä ja näin. Nyt voi jatkaa sitten taas päivää tässä. Aurinkokin paistaa pilvettömältä taivaalta, niin akut latautuu kivasti, 300 wattia latailee. Vaikka toi auto on tossa, mä näen auton tossa, niin auto on vähän kallistunut. Tuossa on just parkkipaikalla kuoppa silleen, että vähän kallistunut poispäin niinku auringosta. Mä en pitäisikö kääntää auto toisinpäin, niin sit se kallistuisi toiseen suuntaan, niin se kallistuisi niinku auringon suuntaan. Hirveä liikenne tässä näin paraikaa on tässä tien vieressä, mutta kyllä se 300 wattia kiitos noin niin hyvin riittää. Talviaika täällä Espanjassa tolle aurinkopaneeleiden suhteen, niin pitää ottaa kyllä talviaikaan niin kaikki aurinko vastaan mitä saa ja onneksi sitä saa. Mutta voi olla sellainen 2-3 päivää pilvistä ja vesisadetta, niin se ei sitten niin kuin lataa, mutta sitten nytkin niin oli joku 3 päivää vähän epävakaata, pieniä auringonpilkahduksia ainoastaan, niin nyt on taas täysaurinkoinen päivä, niin nyt sitten taas lataa.
Mitenkäs se Niilo täällä voi? Niilo. Moro. Mitä Niilo? Miten menee? Aina kun mä jätän Niilon autoon tälleen aurinkoiseen paikkaan, tässäkin on nyt ihan täysin niinku pelkkää auringonpaistetta, niin verhot pitää laittaa kiinni auringon puolelta ja ikkunat kiinni auringon puolelta. Kaikki säppii, auringon puoli säppii kokonaan. Ja sitten täältä varjon puolelta ikkunaa rakosilleen. Kattoluukot on toki auki, mutta nekin pitää avata silleen, ei avaa liikaa, ettei se aurinko ala paistamaan sisään sieltä kattoluukusta. Mä aina avaan sen verran, kunnes se aurinko alkaa pilkottaa sieltä, että se ei tuu kuin ihan pikkusen enintään. Koska sit se lämmittää taas sisälle, kun se aurinko paistaa sisälle, niin se lämmittää. Ei pidä kattoikkunaakaan liikaa avata. Niin näin se auto pysyy kaikista viileimpänä. Ja näähän on eristettyjä nämä autot, että ei nää silleen kuumene niin kuin tavallinen auto kuumenee. Et ihan hyvin voi jättää koiran autoon, varsinkin Espanjassa talviaikaan. Mennään sisään täältä metelistä. Tiemelu aikamoinen kohina kuuluu varmaan sinne. Niin kuin nyt esimerkiksi täällä autossa, niin täällä on lämmin, mutta ei mitenkään niin kuin mikään helle vielä. Et vaikka tääkin on maalattu vihreäksi tää auto ja tää ottaa, mattaväri ottaa tosi paljon aurinkoa tai lämpöä, niin silti tää ei ole mikään sauna. On täällä lämmin, mutta ei vielä koiralle mikään liian kuuma. Että siinä mielessä. Ja jos tää olisi alkuperäisen värinen eli valkoinen, niin täällä olisi jopa viileä. Et silleen, mutta ei tässä mitään hätää. Mä avasin ton oven tosiaan, niin tulee taas toi meteli takas tänne, kun vähän annan ilman kiertää. Mutta ja Niilokin on semmonen, se on tohon lämpöön kyllä tottunut aika hyvin, että monesti kun on kova hellekin, niin tai no helle ja helle, mikä nyt on kova helle sitten, mä tarkoitan sellaista 20-25, niin Niilo saattaa mennä aurinkoon makoilemaan. Et niinku ei se oo moksiskaan, että aika kuuma saa olla ennen kuin Niilo alkaa niinku välittämään. Mutta joo, nyt en tiedä mitä tässä tekis. Joulukin tulee. Pari päivää pitää ottaa kyllä aika iisisti ton mahan takia, antibiootin takia, että vähän pääsee niin sanotusti tsekkailee, että miten tässä käy. Käykö tässä huonosti vai tosi huonosti. Ja antibiootista puheen ollen nyt mulla on vähän, mä söin tossa. Mä menin tarkoituksella tonne aamupalaa ottamaan, että saa vähän jotain vatsan täytettä, ettei ota tyhjään mahaa tätä pilleriä. Otetaan nyt sit. Tuhotaan oma terveys lääkärin määräämänä. 8 tunnin välein pitäisi ottaa, eli 2 kertaa päivässä, aamulla illalla. Löysin tän mun reseptinkin tästä. Se olikin toisen takin taskus. Mä luulin, että mä tiputin sen eilen, kun kävin iltapalaa syömässä tuolla kebappia, niin luulin, että tippu sinne, mutta ei se tippunutkaan. 1 tabletti 8 tunnin välein ja 10 päivää. En tiedä. Viikon, se sanoi mulle, että viikko, et ei siltä aja hirveästi väliä olla.
Sitten se määräsi mulle 600 millistä ibuprofeenia. 8 tunnin välein, kesto 13 päivää. Et mä vetäisin niinku ibuprofeenia tähän mahaan vielä pari kertaa päivässä 13 päivän ajan. Sekä se määräsi vielä parasetamolia, 1 grammasia parasetamoleja, niin myöskin 8 tunnin välein, myöskin 13 päivän ajan. Niinku ihan, mä sanon, että ei se oo varsinaisesti kipeä edes. Mitä vittua, 2 viikon tupla kipulääkityskuuri, vielä parasetamolia vielä tohon noin. Ei kun ibuprofeenia, joka on niinku vielä vatsan paskoja. Niin ei niinku mitään, ei mitään tolkkuu tossa. Mutta onhan nämä kipulääkkeethän nyt on aina muutenkin, siis määrätään otettavaksi tarvittaessa tavallaan, ettei ne nyt, siis niitähän ne nyt määrää ihan aina. Ne on sellaisia kaupanpäällisiä, mitä sieltä aina saa. Mut kun siis sanoin vaan, että kun jotkut menee ihan lääkärin määräyksen mukaan, että lääkäri on määrännyt 13 päivää, niin he syövät 13 päivää 8 tunnin välein. Minä en niin tee. En tiedä tosiaan mitä nyt tekis. Mä ajattelin, että mä tässä voisin olla kylillä vähän aikaa, muutaman päivän ehkä, että kattoo vähän meininkiä ja sit käy tossa vaan syömässä. En mä jaksa tässä kokkailla ite mitään. Että vessa pitäis käydä tyhjentää. Ja täällähän nyt on vessan tyhjennys, sitten toimii tuolla Benalmadenan matkaparkissa. Ja siellä ilmeisesti kello 10:15 noin suurin piirtein on vessan tyhjennys avoinna. Siellä on joku äijä, joka kerää kolehtia ja pitää sitä luukkua auki ja sit se menee lukkoon se luukku. Mut kyllähän se toi vessa pitäis käydä tyhjentää, ei sitä voi täyteenkään laskea. Se on tyhjennettävä. Ei jaksaisi ajaa mikään penskuun nyt. Haluan aina silleen ennakoida, että jos tässä käviskin joku, että tulee vaikka joku antibioottiripuli tai joku saatana, niin se on hyvä olla vessa tyhjänä silloin. Kun sitä paskaa alkaa tulee, niin sit sitä tulee, niin se on hyvä, että vessa on tyhjä.